Ramstedt pelaa taustalle Puustinen. Kiekko viivastaa nopeasti, omityy Puustiselle. Siitä lähtee IFK jauhamaan, siis kurilla viitta vastaan maali tyhjänä, hakee kavennusosumia. Puustinen, Ramstedt. Ramstedt kiekossa. Siitä maalin taustalle nopeasti Elkkis takaisin Ramstedtille. Sitten on paikkaa Raskilla, Karhunen torjuu, Puustinen. Seuraava, Ramstedt ja kiekko vielä keittiön puolelle. Ei mene mistään, ei pompi mistään. Nyt on tällä hetkellä tuo Karhusen tapparamaali, se on kuin noiduttu. Rask murjoo Kuusela laitaa, Luttinen pelaa Ramstedtille, Ramstedt Ovitylle. Ovityl, levitys Puustiselle. Puustinen vielä siirto siihen sivulle, näin Rask kääntää Ramstedtille. Kohta on minuutti varsinaista peliaikaa jäljellä, 3-0 taululla. Kiekko jauhaa, kuitenkin Puustinen sivurautoihin osuu tämä laukaus. Kiekko päädystä, jälleen Ramstedt rakettaa, viimeinen minuutti pyörii. Teemu Ramstedt. Kaksi IFK-miestä on siinä maalin edustalla taistelemassa. Kiekossa Puustinen. Tapparan fanit lyövät kättä yhteen. Ja sitten Puustisen yritys. Kilpikäsi heilattaa etunurkkaan. Kovaa kamppailua. Raskalanaa tilaa sinne. Ramstedt yrittää kääntöä. Pelkoinen viidakko on. Kiekko on siellä sivuverkossa pyörimässä. Ja kova kamppailu käydään. Ja sitten jälleen otetaan asetelmia siinä maalin edustalla. On Kankaanperä siellä tietenkin on. Joo, siinä Raski ja Kankaanperä otti pitkään jo yhteen tuossa maalin kulmalla. Se oli ihan ajankysymys, koska lähtee painikäyntiin. Kankaanperä siitä nyt ainakin lähtee jäähypenkille. Eiköhän siitä IFK-pelaajiakin lähde. Aivan varmasti Raski saa sitä myös. Kyllähän siinä oli ympärillä mukana. Vai eikö? Jaa! Ei siitä tule näköjään kummallus no niin. Kankaanperälle. Selvä. Puustinen ei saa tästä mitään. Ei saa. Ainoa rangaistus on Markus Kankaanperän 2 minuuttia väkivaltaisuus. 19.27 pelattu kolmatta erää. Eikö nyt Puustinenkin tullut siihen kolmatta erää? Kankaanperä huutelee sieltä jäähypenkiltä vähän myöskin. Lemmen sanoi legenda Janne Ojasen yhdellä ottelulla tämän kauden päätteeksi. Kova saavutus kyllä. Siitä Ramstedt aloitusvoitto, taipalus. Sitten lähtee Leinon laukaus. Maskia on liivit tekemässä, mutta Karhunen on tänään. On tänään kyllä mies tuolla tolppien edessä ja maalin edustalla. On ollut itse varma. Ei pääse mihinkään. Ei, siis, jos tässä nyt on Hussoa ylistetty tämän sarjan aikana toistaiseksi, niin tänään niitä sanoja kyllä voidaan nyt tuonne Tappara maalin suulle ohjata. Kyllä. Joskus maalivahdilla vaan on tämmösiä päiviä, että niillä, keillä niitä enemmän, niin pelaa tuo ison veden takana sitten, mutta tämmösiä päiviä vaan tulee, että näkee kaikki kiekot, että hitteluuttamus on niin kova, että pystyy hakeekin, jos vaikka maskia pikkusen olisi. Eikä tostakaan pitkälle karat tippunut, vaan ihan itselle siihen. Sitä päivää odotellessa. Lajunen lähtee purkamaan kohti tyhjää IFK-maalia. Kiekko paukkuu päätyyn ja vajaa 20 sekuntia. 6-4 vastaan IFK jauhaa. Hakee vielä yhtä osumaa. Hits! Tämä kuljetus jää Tappara puolustukseen. Ja näin Tappara purkaa viimeisiä kertoja, nimittäin 5 sekuntia aikaa. Taipalus lähtee vielä kerran, mutta kellosta sekunnit loppuvat sen yhdenkin maalin osalta kesken. Tämä on Tomi Karhusen viimeinen torjunta. Tappara voittaa 3-0, tasoittaa finaalisarjan voitot 2-2, joten huomenna jatketaan jälleen täysin uudesta tilanteesta. Tomi Karhuselle pudotuspelien 4-0 peli, ja hän nousee tuohon samaan kerhoon jakamaan pudotuspelien 1 kevään nollapeli ennätyksen, johon Ville Husso nousi tiistaina. Siihen samaan kerhoon, 4 maalivahdin kerhoon nousee nyt Tomi Karhunen. Teemu Lassila 2004 TPS, Antti Raanta 2013 S samassa kerhossa. Ilan Sankari ja nyt kuunnellaan Antti Törmänen. Antti Törmänen, tasainen ilta aina tuonne kolmanteen erään saakka, jolloin vastustaja teki sitten pari maalia lisää. Minkälainen oli sinun mielestäsi illan kuva tänään? No, veit sanat suusta. Tasainen peli oli. Totta kai ekalla maalilla oli iso merkitys, mutta oli 1-0 pitkään. Ja vähän ikävä maali siinä se toinen aloituksen jälkeen. Että ei huolella pelattu kiekkoa pois ja semmoista se on. Paljon tuli jäähyjä teille siinä lopussa ja tunteet oli pinnassa. Mikä siellä tunteita nostatte? No, kaipa se on pettymys tietenkin tämmöisessä tilanteessa. Ja
mutta tota, niin varmasti pettymys. Onko jotain sellaista, mitä tulee päällimmäisenä mieleen, mitä te haluatte, että huomenna kotikaukalossa on eri tavalla kuin tänään? No pikkasen ehkä siihen niin kaksi kamppailua vähän siihen semmoista, että ehkä se kaveri oli vähän nälkäisempi, ne tiesi, että olisi ollut vaikea paikka ja muuta ja tota, ehkä siihen pikkasen lisää ja tota, mietitään vähän tuossa noin ja sitten jatkellaan huomioon. 6-0 voititte edellisen pelin, oliko sinun mielestäsi vastustaja muuttanut jotain oleellista tälle illalle? Ei ollut, vähän kokopanomuutoksia, ei muuta mitään, että tota, ei mitään. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Näin on.